Hello! Tervetuloa takaisin mun kanavalle. Mä oon Mika Renval ja tänään me ollaan Suomen vakoilumuseossa. Me tehdään mulle nimittäin valheenpaljastustesti. Sen sijaan, että meillä olisi niin kuin spill your guts or fill your guts tai joku tämmönen, että meidän niin kuin joko täytyy tehdä joku asia tai sanoa totuus, niin tänään mun on pakko vastata kaikkiin kysymyksiin. Mulla on täällä mukana mun yksi ja parhaimpia ystäviä, tietystikin Tuuli. Sitä täytyy saada. Eli yksi parhaimpia ystäviä. Täältä löytyy mun hyviä ystäviä, Tuuli, Sara Siipola ja Arni Mikkola. Kiitos. Hei! Daddy better make me show. Joo. Anteeksi, mä oon 83 kiloa. Tää on ihan kuin podcastia äänittelis. Onko meiltä tulossa podcasti? Ehkä. Ehkä. Pakko tähän sanoa, me oli Saran kanssa tuossa autossa, kun tultiin, niin me oli nää palkkakeskustelut käynnissä. Joo. Tästä esiintymispalkkiosta. Oliko se 100 euroa per kysymys vai ei? Paljon se oli? No mä en tiedä mitä 100, mun mä oon myöskin laskenut kirkollisveron päälle, koska mä... Niin, joo. Alvi plus kirkollisvero. Yes. Okay, are we ready to go? Joo. Yeah. Ready. Eli kerro ihan koko nimesi. Mikael Christian Renval. Ja puhuu ihan normaalisti. Puhuu normaalisti. Huomioitteko te muuta? Vähän ehkä asiaa sen. Joo. Okei, anteeksi. Anteeksi. Aijaa. No voit kysyä uudestaan. Joo, kerro vaan koko nimi. Mikael Christian Renval. Koko syntymäaika. 2. tammikuuta 1997. Nyt se on kaikille tiedossa. Et oo 16. Missä oot syntynyt? Lahdessa. Pahoittelen siitä. Kiitos Lahdesta. Kiitos! Asutko edelleen sinne? En asu Lahdessa. Asun Vantaalla. Nautin Vantaasta. Mua ei haittaa yhtään asua Vantaalla. Siellä on rauhallista. Mahalla. Ja halpaa. Älä kato mua noin! Mikael. Uskotko, että olisit parhaita kavereita Tuulin kanssa, ellei te tekisi somea? Uskon. Nolla! Me tehdään tosi paljon somea yhdessä, mutta silleen myöskin me bondataan niin kuin maailman parhaalla tavalla, se on. True. Ootko koskaan aloittanut Jodel-keskustelua itsestäs? We got the tea. Olen. Kirjoitan tänne, että häpeä. Vähän. Paljonko velotat yhdestä IG-kuvasta? Se riippuu asiakkaasta, mutta yleensä tonnista ylöspäin. Mediaportin luulet tänne. Onko sulla jotain asiaa, mitä haluaisit kertoa Tuulille, jota et ole uskaltanut sanoa? Ei. Mä uskallan kertoa Tuulille kaiken. Ootko ikinä miettinyt jotain sun kaveria, kun oot runkannut? En niinku sitä varten, että mä runkkaisin sille ajatukselle, vaan silleen, että ne on pilkahtanut mieleen siinä hetkellä. Ja sit mä oon silleen, ei. Okay. Mikä on yksi semmoinen vaatekappale, jota mä käytän, mistä sä et tykkää tai mitä sä vihaa? Sun vaatekaapissa? Joo. Ei mulla oo semmoista, mitä mä en niinku tykkäis sun vaatekaapissa. Mulla itseasiassa tuo vastaus sillain sun susta. Oh my god, kerro. Not, I mean, no joo, I guess it's as a piece itself myös, mut sillain mä en vaan niinku näe sitäkin sulla, että se on niinku hyvä sellainen minkään kanssa siseikku. Mä en ikinä laittaa sitä ite päälle tästä. No mikä se on? Kauheeta. Sulla on sun diesel-takki, se missä on ne... Oh. Siis tiedätkö, mä otin sen vaan sen takia, koska se oli niin ruma, että se oli tavallaan nätti. Se on semmonen kiva tuulitakki. Tosi hyvä, anteeksi. Mikael, ootko koskaan ollut sidottuna? En. Ootko? Onko Arni susta oikeesti lahjakas track? On. Musta on ihanaa, miten sä oot löytänyt oman polun siinä. Nyt tulee Vox! Yeah. I will kill you. Mun mielestä se on ihanaa, miten intohimolla sä meet sitä päin ja teet just sitä sillä tavalla, mitä sä tykkäät tehdä. Kummat hiukset on sun mielestä paremmat, mulle vihreät vai siniset?
Siis nyt kun mä katson sua, niin vihreät, mut kyllä sininen on tietysti sun brändi. Mitäs pitää valita jompikumpi? Sit se mikä sulla oli kesällä vaalean sininen. Okei. Okay. Se oli ihan. Okei, okay, bitch. Oletko koskaan pettänyt? En. Mikä lasketaan pettämiseksi? No ei vaan. Hän kattoo mua kyllä nyt niin sillä tavalla. Niin kattoo, tää on ihan. Kenen artistin kanssa olet harrastanut seksiä? The tea. Kaikki varmaan luulee toivottavasti purra, että nyt se on Tuure. Niin varmaan luulee. Voinko kysyä jatkokysymykseen? Mielelläni. Oletko nussinut Tuuren kanssa? En ole nussinut Tuuren kanssa. Tuo on niinku uusi kysymys niin kokonaan. Niin on. Se oli varmaan 5 kertaa sitä. Mm-hmm. Halutaanko me tähän tarkka analyysi tuohon siis siihen alkuperäiseen kysymykseen vai antaa? Halutaan tarkka analyysi alkuperäiseen kysymykseen. Minkälaiset fiilikset siitä jäi? Yhden illan juttu fiilikset. Vaikka mä olisin tavallaan ehkä innostunut enempääkin. Ja hän olisi innostunut enemmänkin. Mut, tiettäkö, joskus kohtalo on semmonen, että se vie toiseen suuntaan. Vartaan jos hyvää luotaan. Joo, kaunista. Mitä mieltä olet Erna Huskosta? Mun mielestä Erna on saanut hienosti rakennettua itselleen upean seuraajakannan ja hyvä, että se tekee siellä rahaa, mutta mä en pysty katsoa hänen sisältä. Miksi? Se on vähän kaoottista. Okei. Okay. Mut arvostan häntä ihmisenä tosi paljon. Mm-hmm. Kumman puolella olet? Jonin vai Janne? En kummankaan. Mut jos on pakko valita jompikumpi? Siis kun musta tuntuu, että molemmat on tehnyt vähän huonoja valintoja ton asian suhteen, niin paha sanoa. Mutkin blokattiin oikeastaan ilman syytä, joten musta tuntuu, että en mä ala selittää tätä. Tää on valhepäätösustesti, Mikael! Siis mä seuraan tota vaan niinku sivullisena, mä en halua niinku olla siinä mukana. Meitä on molemmat blokattu. Niin. For literally no reason at all. Yeah. Siis mä en tiedä tätä juttua. Ei kannatakaan tietää. Okei. Onko sulla ikävä? Ei. Se tuli uhatteeksi. Se tuli. Niin hyvin tää seuraava kysymys. Hei, älä pohjusta niitä tolleen. Niin, anteeksi. Sanoo. Ei sais. Ei. Hei, tää on tosi ihana kysymys. Kumman puolesta ottaisit luodin? Aarnin vai mun? Hei, nää on seuraajien kysymyksiä. I'm just saying. Seuraajat haluu tietää. The game is gonna die. Kyllä mä voisin teidän molempien sydämien kohdalla laittaa mun kädet, että niinku luodit tulee niihin käsiin. Eikö se ole hyvä kierto vastaan? That's so annoying! Sä oot kiertänyt ihan liikaa, just... Siis, no... Tuulin. Anteeks, Arni. Mä pelastan sut. Niin, kato meillä on. Niin. Siksi me toimitaan nelikkona hyvin. Paljonko tienasit viime kuussa? Karkee 15 tonnia. Niin. Korjata lausunut. Niin et paljon kun mulla on esimerkiksi tullut tilille viime kuussa? No joo, tarkennetaan vaikka sit siihen, toi oli jonkun lähettämä kysymys, tarkennetaan vaikka siihen, että paljonko on tullut tilille, koska sit siis niin. Kysy vaan uudestaan. Mikael, paljonko olet saanut rahaa tilillesi viime kuussa? 8 000. Tulee järjestelmä, mikä menee päälle, jos havaitsee, että henkinen rasite alkaa olla liian korkea. Sä yritin sun henkinen stressi tästä huonista. Hei, nyt on viimeinen kysymys. Joo. Ja ootko ikinä puhunut kenestäkään meistä pahaa selän takana? Oon. Tai en pahaa, mutta siis oon puhunut. Kaikistako vai jostakin yhdestä? No. Kerro vaan. Ainoastaan, että jos joku asia tai liian paljon yhdessä oleminen on ärsyttänyt, niin sitten on saattanut sanoa siitä jollakin. Liian paljon yhdessä oleminen. Wonder who that could be. Se pelastaisi sut ja se tappaisi mut, mutta sit se ei voi sietää sua, kun sä ehkä tässä pitäisi tulla se, että Sara ja Mika alkaa vaan hengaa, me mennään sit Tuulin kanssa hengää. Siinä oli kaikki. Siinä oli. Survive! 17! Okei. Semmonen oli meitsin valheenpaljastustesti. Kiitos paljon kysymyksistä.
Kiitos Tuuli, että toit mut tänne. Kiitos. Jos haluatte käydä katsomassa, kun Tuulia grillataan, me pistettiin hänet myös näihin antureihin kiinni ja katsottiin, että valehteleeko hän meille. Linkki löytyy biosta. Ja jos haluat tulla itse tänne valheenpaljastustestiin, niin Suomen Vakoilun museo löytyy Tampereelta. Käykää ihmeessä tsekkaamassa. Linkki löytyy biosta myös sinne. Kiitos paljon, että katsoit tämän videon. Muista tilaa mun kanava, jos sä et vielä tehnyt sitä, niin me nähdään sitten ensi videon parissa. Adios! Thank you.